No moikka moi! Hello! Tänään on ihan älyttömän crazyä settiä tiedossa. Kyllä, koska pakettiryhmä on palannut juurilleen. Mehän aloitettiin tää kanava Hidden Fatesin ruokkimana ja nyt ois sitten kaksi Elite Trainer. Kaksi Elite Trainer -boksia on meillä avattavana. Ja tällä kertaa me hankittiin se oikeesti niin kuin ihan tarkoituksellisesti molemmat, kun taas ensimmäinen ja ainoa Elite Trainer, Hidden Fates Elite Trainer -boksi, mitä me ollaan saatu ennen näitä, niin se tuli vahingossa meille. Me tilattiin Unbroken Bonds. Joo, Elite Total Cardsista. Oli tarkoitus tulla Unbroken Bonds Elite Trainer -boksi, mutta sieltä tulikin tämä tällainen. Jep. Mut ei kieltäydytty siitäkään. Ilmoitettiin kyllä asiasta, mutta nyt on siis niin kuin ihan tarkoituksellisesti meille tullut kaksi yksilöä ja 10 Hidden Fates -boosteria, eli 10 chanssia saada Shiny Charizard, kyllä, joka edelleen puuttuu meiltä, vaikka ollaan ihan helekutisti availtu Hidden Fatesia. Jep. Ja toisin kuin ne kaikki miljonääri-youtuberit, jotka availee näitä, niin mehän menetetään tässä rahaa, kun me avataan nää. Koska jos me pistettäis nää jälleen myyntiin, niin me voitais saada varmaan moninkertaisesti se, mitä me ollaan näistä maksettu takaisin. Mut me ollaan keräilijöitä, eikä mitään pihistelijöitä. Eli toisin sanoen me ei olla taloudellisesti fiksuja. Sieltä tosiaan Player's Guide. Näissä on se hieno kuva täällä sisäpuolella, mutta en rupea nyt availemaan sitä. 10 boosteria. Ja täällähän tulee promokorttina vanha kunnon Burp Trio. Molemmista löytyypi. Kyllä. Kaksi ompi siinä. Ja tätä peruspeli. Krääsää. Köntti energiaa. Dividereita löytyy. Ja minähän olen itse käyttänyt jo yhden tällaisen aikaisemmin. Kukaan ei huolinut jostain syystä sitä. Vai eikö me näytetty sitä? Mä en muista. Mutta joka tapauksessa niin siitä saatte näyttää molemmat. Eli kaksi nopeinta, mutta mielellään tehkää siis silleen, että yksi henkilö ottaa vain yhden. Jep. Olkaa kivoja ihmisiä. Kyllä. Avataan molemmat 10. Joo. Kokedia. Eli, haluut sä lähteä ensimmäisenä? Joo, mä aloittelen. Ja nyt Pokemon TCG-jumalat, Arkeus, mitä muita näitä jumalia on, Dialga, ajan rakenne on muuttunut. Oliks Dialga ajan? Jep. Joo. Dialga muuta ajanrakennetta silleen, että meille tulee hyviä vetoja vaan. Kai nyt jotain shinyä on tiedossa. Niin ja eikö tässä setissä ollut se hieno puoli, että voi tulla reverse paikalla, vaikka olisi vihreä kortti, niin voi tulla shiny. Oisko ollut? Ja myös shiny voltin kortit ylipäätään voi tulla reverse kohdalla, eli meillä voi käydä hyvä tuuri. Mm-hmm. Mutta eka on Broxcrit. Reverse paikalla ja perusmiel. Jep, jep. Multahan löytyy jonkun verran Shiny GX-kortteja, muun muassa niin, no, kultainen siis altaaria. Niin. Kultaista altaariaa löytyy. Greninjaa. Mitä näitä nyt on? Ja altaarista puhuen ollen haluaisin kuitenkin saada vielä ne peruskortti Shiny-versiot altaarista ja Swablusta. Olisin erittäin onnellinen siinä tapauksessa, jos eksyisi eteeni. Moisia. Sabrina, Skyfer, Charmeleon, Psyduck, Medikorp, Staryu, Slowpoke, Voltorb. Reverse energia ja perus Jolteon. Uskomatonta. Kaksi putkeen. Tyhjää. Elite-treenereissä kuitenkin toivoisi olevansa sellainen niin kuin hitusen parempi vetomahdollisuus.
Saapa nähdä. Saas nähdä. Striumia, supporteria. Supporteria toisen perään. No näitä perus... Ooo! Froki, joka tosin löytyy. Löytyy meiltä, mutta joo. Se mikä mulla on, niin se, on, se oli virheellisesti painettu. Joo, siinä on virheleikkaus. Eli nice. Nyt on... Ja perusvaporeon. Voidu. Mutta... Laita sleeveen. Kyllä. Jatketaan. Okei, ja nyt sä oot... Se on neljäs. Neljäs. Joo. Ja yksi shiny-kortti kerännyt tulla tässä vaiheessa, vaikkakin olikin valitettavasti kupla meille. Mm. Löytyy pifroakin. Mutta ihan mukavaa, että on nyt olemassa. Kyllä. Niin sanotusti ehjä versio. Mm. Jotkuthan keräilee kyllä niitä virheprinttauksiakin, mutta me ensisijaisesti haluttais näistä, niin kuin tästä setistä just hyviä printtauksia. Jep. Ja Arbok. Arbok. Jotenkin, jotenkin vähän silleen, you know, ärsyttä. No, vielä on sulla 5 jäljellä plus tämä, eli siis puolessa välissä. Vielä kerkiää tulla. Olisiko tämä nyt ns. Puolivälin sellainen niin kuin käännös parempaan? Lutheran Church on muuten kielletty korttipelissä. Onko? Reverse energiaa. Ja. Jei! Gyarados. Viimeinkin. Tätä, joo, viimeinkin. Tätä me ollaan metsästetty niin kuin iät ja ajat. Tai siis ei edes tiedetty, että tää on metsästettävänä, koska sitä ei ollut tullut niin pitkään aikaa. Siis Charizardia ja Raichuahan me oltiin tästä setistä vedetty normaalina. Obviously niin kuin siis ei puhuta promoista, ei puhuta niistä tiipromoista, vaan tämän setin näistä omista perus. Niin. Hän on suojattuna. Kato miten se näyttää niin siltä, että se ei ole syönyt pitkään aikaan, posket on niin lommoja. Vähän on kyllä laiha yksilö siinä. Laiha Gyarados. Mutta ei ollut laihalohtu. Ei ollut. Koska uutta. Näinpä. Mitäs paljon meiltä vielä puuttuu noita peruspuolen? No ei paljon. Musta tuntuu, että olisiko toi ollut jopa se on yksi viimeisin. Joo. Niitä. Mutta sitten tota toi... Toi toi. Mihin, mitäs me ollaan? Niin, siis tää lintutrio. Niin siitä meiltä puuttuu vielä tästä niin kun Hidden Fatesin normipuolelta se hyperrare. Rainbow. Jep. Rainbow. Kuoka ja Electrode. Kolme boosteria jäljellä. Minulla. Siis sen jälkeen. Tämän jälkeen? What? Minähän ihan sekoisin laskuissani. Joo, kyllä. Täällä on 6 koodia, eli avaat nyt 7. Vielä on Hidden Fatesia jäljellä. Vielä tulee hyviä vetoja. Jotain ainakin. Mistiä, Brockia, Giovannia, Leferia, Psyduck, Ekans, Caterpie, paras... Jei! Uusi shiny. Kyllä. Mulla on tää virtuaalisena ollut jo jonkun aikaa. Ja Butterfree siellä. Jos Butterfree. Right, häpeämässä nimeisenä, mutta antakin, että kuoria hälle. Kädet vähän meinaa hikoo, tässä on niin jänskää nyt. Kyllä. Mutta hei, pakko näyttää tässä välissä. Meillä on nimittäin sinisiä vetoja tullut. Kaikki vesityyppiä. Toki yksi jäätä, mutta... Sinistä tuuria ollut tänään. Kyllä. Olisikohan mulla sit punaista tuuria, kun sulla on tää sinin tukka ja mulla on punainen huppari. Niin jos mä saisinkin Charizardin... Charizard, jos tulis tänään. Toki se ei oo... No okei, okay, niin onhan se tuli tyyppi, mutta kortti on kyllä niinku hopean musta. Sinertävä oli se kans vähän. Niin.
No. Se johtuu siitä kiillosta. Niin. Punasinistä. Jep. Nyt on siis kolmas vika. Stiili. Stiili. Ja brokkia jälleen. Jumalaton määrä näitä peruskortteja, joita löytyy. Miljoonittain meiltä, mutta näitä ei voi olla koskaan liikaa. Tää on meidän kolmas. Mewtwo GX Shiny. Meillä on joku ihme juttu, että me vedetään just näitä tota... Ja... Jesse ja James. Polo oli hän, mutta... Laita hänet, oi että. Yes. Mutta ei jäädä liian pitkäksi aikaa ihailemaan häntä. Joo. Nimittäin kaksi päivässä posteria. Ei ole tarpeeksi aikaa ihailla jokaista korttia liian pitkä. Okei. Siinä oli jo aika hyvä veto. Kysymys kuuluu, voiko olla vielä parempaa vetoa? Jotain uutta! Jotain uutta, kiitos. Meillä on nyt tähän mennessä kaksi uutta, joista toinen perus GX ja toinen... Ja toinen sitten taas tota, shiny, perus shiny. Miu paketti. Miu viimeinen paketti. Miu. Koodia. Onnekkaille. Ihana tuoksu kyllä näissä kortissa. Lievästi ihana, puinen. Ihana muovinen. Lievästi puinen tuoksu. Mun mielestä se on tosi semmoinen muovinen. Jännä juttu. Pahvinen. Viimeisen pakan. Steel ja Starmie GX. Löytyypi, mutta ihan nuis. Pistetään hänetkin nyt vielä kuitenkin sleeveen, koska tää on kuitenkin hidden page, hei. Kyllä. Ja hei, mulle tuli tähän paljon reverse-energioita. Katsotaan, miten homma jatkuu Samuelin puolella. Mutta joka tapauksessa vilautahan vielä nuo omat vetosi siinä. Sinistä sävyä. Uskomattoman sinistä sävyä tänään. Minun puolellani. Oikeesti. Mewtwo olisi sopinut tuohon kavalkaadiin paremmin kyllä niin kuin normiväreillään kuin vihreän. Leikkaus ei hänessä kyllä tosiaankaan ole täydellinen. Kuten näette, täällä on enemmän reunaa kuin tällä puolella. Mutta nämä nyt on tommosia pikkuseikkoja. Eli... Siinä on minun köntsäni, ja linnuilla lähdetään. Noin, siitä koodi. Minä säästän itselleni viidestä viimeisestä tota, koodit, koska mäkin haluan vähän edes vetää niitä virtuaalisia. Ja sieltä tuli psykik. Sitä on jotenkin huonosti tää kamera kyllä nyt tässä. Hirveen niin kuin ahdas ja epämiellyttävä tää mun asento. Oliks Hidden Fates viimeinen setti, missä oli... Ei ollut. Ei ollut viimeinen setti, missä oli Fairia, vaan Cosmic Eclipse oli vissiin viimeinen. Näin. Ja itse asiassa niin, toi Unified Minds oli vissiin vielä Hidden Fatesin jälkeen kans. Se niinku julkaistiin sen jälkeen, kun Hidden Fates oli jo julkaistu. Mun mielestä se oli niin. Okei, ekasta ei tosiaan tullut mitään. Sieltä tuli tulta, olisiko Charizard? Charmeleon ainiskin oli siinä eka.
Jaha, sinne meni energia lattialle. Olisiko maa-energiaa? Paras Surge ja Jesse ja James. Tänään ei Jesse ja James hirveästi lohduta. Onpas siinä jännästi just toi kohta niin kuin rutistettu jollain hydraulikpressillä pamautettu kasaan. Jotenkin minä, vaikka mä sen ensimmäisen osasin vetää ihan oikein, mutta sit sen jälkeen on niin kuin mennyt lähteä kääntämään tota pakkaa. Ihme juttu. Sieltä on Fairia. Mut Unbroken Bonds oli vissiin ennen Hidden Fatesia. Slowpoke ja Normi Jolteon. Oliko tästä Jolteonista muuten edes holoo? Ei mun mielestä, ainakaan ei tullut missään vaiheessa. Joo. Elikkä vaan Vaporeonista on holoo. Ja Floreoni ei ole ollenkaan koko setissä. Interesting. Tämä oli vissiin mun neljäs. Kyllä se vähän tosiaan jää hampaan rakoon, jos ei vedetä Charizardia. Pistätkö sille sleevin? Okei, eli sitten vielä yksi koodi teille ja loput pidän minä. Pitäisikö tehdä viimeisillä viiden virta, olisiko se järkevämpi? Se on kun jos ne olisi silleen, että ne ei olisi ikinä switchaillut sitä niin koodikorttien puolta, niin siitä ei tulisi niin suurta ongelmaa itselle. Joo, Skyther, Magmar. Gible, mutta sekin löytyy meiltä jo, mutta siinäkin on kolmas Gible, muistaakseni. Siitä no joo. Giblestähän sulla oli kans just sellainen huono leikkaus alun perin. Jep. Okei, sitten minun viisi gabbaledda. Katsotaan ensimmäisenä tämä meidän köntti, ja täältähän voi nyt siis edelleen tulla Shiny Bolt-kamaa reverse spotissa. Turtonator GX Shiny Voltista. Nice! Se menee sleep. Ja tämä oli uutta. Tämä oli uutta. Juuri sitä uutta, mitä halusin. Kyllä. Pokemon ei itsessään ehkä ole ihan meidän mieleen vähän. Joo, se on vähän. No en mä tiedä, siis se on ihan siisti, mutta se on vähän ehkä turha höpön näköinen. Höpön näköinen. Ihan höpön assu. Sitten vieläkö meille siunaantuu jotain Magikarp tällä kertaa. Seuraava. Clefable. Ei, se oli siinä. Magmar, okei. Ja vielä kaksi vissiinkin. Vaiko yksi vaan? Skyther. Tää oli vissiin muuten Shiny Voltin eka. Joo. Shiny Vault numero 1 siellä. Muistan tämän, koska olen chiigaillut moneen otteeseen yksilöä. Niin muistan sen hyvin, että se on numero 1 Shiny Vaultia. Okei, sitten toivokaamme parasta. Juurikin parasta. Parasta. Kyllä. Shiny paras. Oliko tässä tiseessä? Mut joo,
Eli Rarespotin korteista numero 1 oli vaan Lapras. Sitten... Mistis Water Command. Billin analyysi. Toi, Rarenas. Pettymyksen määrä on valtava kyllä minulla. Mä toivoin, että me näin valtavasta määrästä olisi vedetty Charizard. Kun me ollaan avattu ennen tätä kuitenkin jo niin paljon, ja me ollaan vedetty paljon sellaisia, missä ei ole oikein mitään. Niin kuin tinejä ja yksittäisboostereita ja... Joo. Mutta me ei todellakaan vielä lopeteta tähän Hidden Fatesia. Kenties tässä vielä kevään aikana saatte vielä lisää Hidden Fates-matskua meiltä. Kenties. Ja vielä. Siinä niin. Vetoja oli paljon. Oli. Uutta tuli. Ei Charizardia. Ei Charizardia. Se on kyllä valitettavaa. Turtonatorkin mä uskoisin, että vähäisellä niin kuin tykättävyydellään ei ole ihan hirveän arvokas varmaan edes Shiny Vault yksilönä. Ei kai sit muuta seuraavaksi kuin vaan syytämään kaikki säästöt yksittäisiin boostereihin. Mut sellaista. Toivottavasti nautitte tästä, kun katsoitte, kun kärvistellään täällä, että tuleeko mitään vai ei. Hyviä vetoja joka tapauksessa tuli, eli ei nyt voi valittaakaan. Ja se on aika mieletöntä, että vedettiin jo kolmas Mewtwo.